No niin, ja kerran kaikille, ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa me tullaan avaamaan ö, Foot Champions-palkinnot, ja nimittäin La Liga Tots Food Champions-palkinnot. Eli tosiaan tällä hetkellä, tai just tuli eilen, tai sitten kun tämä video tulee, niin kaksi päivää sitten tuli La Liga Totsit. Ja ö, mulle mulla ei hirveästi hajua vieläkään, mitä se on tullut, koska jo, kuten näette, niin täällä ei pysty näkemään sitä hirveän hyvin, ja mulla ei mitään Foot Winni niin hetkellä auki, niin tota... Mä en hirveästi tiedä, mitä kortteja siellä on. Mulla myös löytyy kaiken muita paketteja näiden Food Champions-palkintojen jälkeen. Esimerkiksi, no näkee mulla on tämmönenkin, mutta ö, ainakin 8, 9, 20 paketti löytyy sekä myöskin muita, mitä mä sain tota, ihan vaan kun pelas, pelas tota, noita ö, pelejä. Niin. Ja tota, sitten tuolla kaiken yksin SPC tullut, katsotaan mitä tähän myöskin niitäkin ehkä saataan tänään tehdä, mutta ainakin tota, Voidaan katsoa näitä sitten myöhemmin, mutta tota, nyt nämä, mitkä täällä on näistä todessa, niin avataan tänään, ja sitten voidaan puhua, mitä muita paketteja sitten ensi videolle tulee sitten. Mutta tosiaan joo, tässä vaiheessa kommentoikaa alla sitten, mitä te saitte Food Champions-palkinnoista, ja tota, joo, mikä ränkin saitte, ja mikä oli teidän paras nosto tämän viikon Food Championsista. Jos ette jo pelata, siinä kyllä on jo pari päivää vielä aikaa pelata, kyllä, mutta kuitenkin lähdetään tosiaan liikkeelle näistä player -pikeistä. ihan normaalisti statti revealina. Ja jälleen kerran mä en tiedä, että on, kuten sanoinkin, niin mä en tiedä näitä pelaajia, mitä täällä on saatavilla, ehkä se lisää jotain mielenkiintoa, että mä, tai ainakin itselleni, koska mä en tiedä yhtään, niin mä voin vaan spekuloida, kuka se voisi olla. Mä tiedän kaksi pelaajaa, Bellingham sekä Lewandowski, muita mä en tiedä. Ja Karvea No okei, okay, pari, pari, mä tiedän, mutta ei niin hirveän monta. Niitä parhaimpia ainakaan. Mutta jo lähdetään katsomaan. Eli Öö, nyt lähtee avautumaan ensimmäinen playerpikki tänään ja toivottavasti saadaan jotain hyvää. Let's go. Eli tota, tosta noin. Noin. Ja sitten. Noin. Nyt se toivottavasti on siinä oikeassa. Oikeassa kohdassa. Ainakin näin. Näin. Katsotaan. Öö, hetkone. Mä en nyt vielä sano mitään, mutta musta tuntuu, että se yksi pelaaja. Mulla on siis fiilis, on karveal, koska mä muistan ton 99 Staminan, kun me tehtiin se Statreva, kun se tuli se, kaikille tuli se Cadentis Lalikatots-paketti, niin silläkin oli 99 Stamina. Onks tää se? T tää muuten on se. Joo, mä muistan nyt se, että mä, mä muistan, että sillä tosi korkea stant Tää on karveal. Sori, tää nyt oli vähän antiklimaattista, mutta et tiedä, ehkä ihan, no joo, karveal se oli tosiaan. Karvoja se oli tosiaan, ei mitään sen kummosempaa. Okei. Okay. No joo, mennään sitten, mennään seuraavaan. Karvoja oli vähän sellainen nihkeä, mutta ei se mitään. Mennään sitten seuraavaan. Mennään sitten tosiaan seuraavaan korttiin. Nyt please, anna jotain hyvää. Nyt please. Itse asiassa nämä jokainen retpikeistä ei ollut mitenkään hirveän hyviä. Olen sanonut sieltä ihan hyviä äh, Ben White tai niin semmoisia ihan ok. Varmaan paras nosto on saha, siis koska se on oikeasti mennyt mun tiimiin ja se toimii. Mä en tiedä kuka tämä maalivahti on, mä en ole kattonut, mutta mikä maalivahti tää onkaan, niin voi tota, koska maalivahti on aina tylsä, varsinkin kun mulla on Vandersaar sekä Kasias. Mä en tiedä, onko pistänyt SPC, mutta mulla löytyy Vandersaar ja ehkä Kasias, mä en tarvinnut yhtään mihinkään. Kaksi kolmesta on ollut hetkellä huonoja, mutta ehkä se viimeinen räjäyttää potin. Aika, aika, aika niin kuin antiklimaattisesti muutenkin, koska mä oon kaksi sellasta, mitä mä en kattoa, katsoa, koska niissä ei mitään järkeä. Sille, koska ne statsit on niin huonot tai jotain muuta. Nyt please. Mä toivon, että älä anna mulle puolustaa, koska mä oon ihan hemmetisti redpikestä puolustajia. Mä en tiedä mikä se juttu on. Ihan hemmetisti puolustaji, Jotain hemmetti. No siis kaiken näköistä. Mä en nyt hirveästi muista mitään, mutta Kuitenkin, niinku yksittäistä, koska niitä, niin mä muistan vaan, että niitä on tosi paljon tullut puol kaikenlaisiin puolustajiin, joten jotain muuta kiitos. Tai jos sanat puolustajan, niin on ne joku parhaimmista, mä en tiedä, että se on, mutta mä se on ehkä, mä en tiedä, ketä se on, onks se Rydiger esimerkiksi, en tiedä. Lähdetään katsomaan, ja ainakin Araujo varmaan on. Okei, uh, okei, okay. okay. 99 Jumping, 98 Strength. 98 jumpin kuulostaa siltä, että se olisi joku kortti, mutta aika monella on 99. Mä veikkaan, että sen headinäkkyräsi tulee olemaan joku 97 pintan, tai semmoinen 99, vähän 99, mä veikkaan. Ö, mutta 80 stamina, mm, en, en tiedä, 98 strength, niin, mä en tiedä, jos on ST ja strength on noin korkea. No, pelihän teoriassa voisi olla. No se meni siinä. Mitä mä sanoisin headinäkkyräsi, että se on joku 97 vai 99? 99. Siis se on aina jos on jumpin kova, niin hedin accuracy on kova. Mun tulisi mieleen Lewandowski. Mä en tosiaan tiedä, että se näyttää, se kortti, mutta uh, mun mielestä se avaut on tommonen, ja se voisi olla ihan semmonen jees. Tai se siis on tosi kova siis. Uh, oh, Toi on tosi outo dribbling statsi. Mä, en veik Mä veikkaan, että tää ei ole Lewandowski. Kuka tää kortti on? tähän on mielenkiintoinen, koska uh, yleensä, jos agilite tai Balance on alhaalla, niin yleensä molemmat on silloin alhaalla, eikä sille Toinen on korkealla. Mutta balans on 95 ja agility on 86. Ei se 86 kaa niinku huonoa. Mut noin muut statsit kai pitää erikoista. Ball control, niin. No, tää ei oo mikään hyvä dribbling, mutta jos sillä on tosi kova pace shooting ja passing, niin... Kun mä en tiedä, kuka tää on. Mä en oikeasti... En mä tiedä. E ei, tää, ei oo mikään hyvä. Joo, toi, siis kun... Ysi, siis, miksi täällä on tämmösiä, niin kuin 97, 99, 95, 98, mitä, miksi tää on tämmöisiä niinku tiettyjä pieniä statseja niinku, tosi korkeita, mutta sitten muuten se all around on aika surkea. ei ole Lewandowski, mun mielestä Lewandowski on, on pakko enemmän shootinga kuin 92. Kuka tää on? No joo, hyvä, joo, niin ihmekä, että mä tiedän. Dov du Tää voi olla semmonen supersabi ihan ok, mutta... Hetkone, niin se oli siinä. Siis mä toivon, pli, mä toivon, että niin, siis kun mulla on ihan, okei, okay, mä en pelannut, mä en aikaan, mutta nämä Red Pickit, niin kuin kaikista totseista on ollut aivan surkeita, siis Kalleen on varmaan se 200 tonninen chaha. Mä en tiedä, ei se varmaan enää edes maksa sen verran, mutta silloin se ainakin maksaa. Öö, otaks mä dop Dupin, Dob... mä veikkaan, että tämä ei maksa mitään, ne otetaan tavallaan karvaa. Koska mulla löytyy se jo, mutta ihan vaan se iso rating. Ei, ei kiinnosta hirveästi. Öö, sitten voidaan pistää se toinen kanava SPC, kun totsia tarvitaan johonkin juttuun, mutta toi nyt ei ole mitenkään ollenkaan hyvä. Mä haluaisin, koska siis niin kun, se on ehkä silleen, Valiliika on ehkä haipattu, mutta mä tykkään eniten ehkä Laliikasta silleen, koska Laliikasta löytyy, no ei mun tiimissä kyllä hirveästi Laliikaa oo, mutta tota, mulla Saksan liigaa löytyy ja Saksan liigaa löytyy ja älylle, niin, mulla no, no on niin paljon ikoneita, niin se ei sinänsä haittaa, mutta no joo, lopetetaan tämä Tässä meni, mä en tiedä, miten tässä on mennyt jo kahdeksan minuuttia, siis yhdessä player mun meni kuusi minuuttia. Pitäis lopettaa tää turhapäiväinen niin No joo, lähdetään avaamaan. Mutta kuitenkin puhun, miten mä puhun. Ihan sama. Ihan sama, vaikka jotain saattaisi ärsyttää, niin ei kiinnosta, koska mä tykkään puhua. Uh, let's go. Lähdetään katsomaan seuraavaa. Okei. Okay vähän huonompi jumpi kuin äskeisellä. Äskeisellä oli 99 jumpi. Öö, ja vähän huonompi strengki, joten ainakaan tämä ei ole sama kortti. Jes. mikä dop oli oli olikaan. Jota, puolustaja jälleen kerran. Mm. Ei tämä sano oikeastaan hirveästi mitään nämä statsit. Mutta ehkä sanoo sen, että tämä mikään Araujo ehkä musta tuntuu. Mä, mä en tiedä, onko Araujo, on se pakko lähteä, on se pakko muuten asesta, no ihan sama, puhutaan kohta. No niin, nyt käydään nyt nämä läpi. Joo, puolustajalla ei ole hyvä reaktio. Puolustaja ei tarvitse olla hyvä rippling. Dripplinki. Tietenkin taas voin olla kyllä puolustaja, Niinku se jäämä vielä, mutta mä olin jo puolustaja. tekin mä olin ottanut se, koska se stamina on aika huono niinku keskikentäksi. Äh, pace, jos on tosi korkea. Mm. No joo, no joo. Ei, ei mitenkään niinku sille Kohdokas sille, mutta ihan ok. Ihan ok silti, ihan ok silti. Joo, seuraavaa, seuraavaa. Mikä sen nimi nyt oli? Vivian. Joo. Okei, okay, nyt lähtee seuraavaa. Noin, nyt katsotaan. Noin. Että puolustaja kyllä voisi tulla vähän vähemmän. <laughs> niitä voisi oikeasti puolustaja tulla hieman vähemmän. Okei. Miksi täällä kaikilla on ysi, niinku hemmetin, no okei, nyt täällä on hyvä staminakin, mutta ysi, kasi, jumping jälleen kerran, mutta strength ja aggression, jos tää on puolustaja, niin ei, ei, tää, ei, ei tää voi olla puolustaja, koska puolustajalla on melkein aina strength ja aggression korkeampi, en tiedä, en tiedä, en tiedä. Okei, seuraavaksi defending, öö, kas, seitsemän. Eli tää ei ole mikään toppari, eikä varmaan laitakaan. Tai no joo, en tiedä. Mutta aika toppari tää ei oo. CM oisko? Tää on varmaan joku CM. CM. CM ehkä. CDM en minä tiedä. Öö, ihan hyvä passing. Itse asiassa aika hyvät all around statsit kyllä. Ihan jees. Mä nyt en puhu liikaa, koska tässä on jo 10 minuuttia ja mä oon vasta avannut Miten mä puhun? Miten tässä menee näin nopeena aika? Mä en oikeasti ymmärrä. Ajan käsite on muuttunut. Öö, itse asiassa ihan hyvä kortti. Mikuel Miguel Gutierrez. Mä en. Mulla on se Rob, eikö mulla Robinson siellä vasemmalla laitana? laitapakkina. pakkina. Jos on, niin toi menee ehkä sen tilalle. Mutta en tiedä, kemistreä varmaan. Kemistarta kärsi. No joo. Okei, sit vielä viimeisenä. Nyt, please. Anna jotain jotain sellasta, mistä ei, ei tarvitse olla, mä en, niin, niin kun, mä en toivo mitään miljardin maksavaa pelaajaa, mikä on joku Lewandowski tai Bellingham tai mitä muita siellä onkaan. Öö, haluan vaan jonkun, mikä on ihan jees, ja se menee tiimiin. 200 tonnia. Ei pyydä enempää. Okei. Öö, alhaisin fysikaliti. Siis me, näistä ei ollut, niin ollut, tosi alhainen fysikaliti, mutta on alhaisin. Ysivin stamina on oikein jees. Ja jumping on ihan ok. Se ei ole mitenkään pakollinen, toi hyvä jumping, mutta totta kai se on ihan kies. Okei, okay, sitten seuraava. Yes. Se on joku muu kuin hyökkääjä. Ei, siis se on joku muu kuin puolustaja ja luutamiin se on hyökkääjä. Okei, um, okei. Okay, okay. Otan, otan. Joo, joo, joo. <tuh> ihan hyvä dribbling. 92 dribbling on silleen, että kyllä, mutta balance voisi olla vähän korkeampi. Tietenkin jos tää on Lewandowski. Se on ainoa, mikä mä tiedän, niin mä koko ajan, name sen nimen, mutta se voisi tietenkin olla tää teoriassa. Okei, Lewandowski on hyvä passing, mutta kuka tää on? Who is this guy? Pää uh, tiedä. Oho! 99 Acceleration ja 95 Sprint Speed, 97 Pace who is this guy? Savio. Siis, tässä on kyllä ollut niinku se Dovdyp, vai mikä, dyp, dyp, mikä olikaan. Niin, ne on niinku random. Niinku nää paljon on ollut tosi semmoisia, mistä on oikeesti kuullut. tai tää on ainakaan niin niinku hirveän tun, niinku en tunnista hirveän hyvin, että mitä ne on vaikka tehnyt tänä kautena, mutta ö, katsotaan nyt ihan, koska nyt on oikeasti mielenkiintoista. Mä veikkaan, että kumpikaan Savio eikä Miguel Kutierets tuu maksamaan varmaan hirveästi, mutta katsotaan silti, katsotaan silti, koska tota, se ei haittaa, että katsotaan. Se ei ketään varmaan hirveästi haittaa. Miguel Kutierets Ortega maksaa 27,5 tonnia. mutta se korttina kyllä näytti ihan jees. Mutta vaikka Savio, jos toikin maksaa 25 senttiä, niin tota vaikka tämä ei, ei tule hirveästi, hirveästi, sitten maksamaan. Ja tuplat. Tuplathan se maksaa 50 tonnia. 50 tonnia. Karvali on muistaakseni joku 40 tonnia. Savion hinta on noin 50 tonnia. Garden hinta 90 000. Kiitoksia tästä. Mutta mulla on vielä paketteja, vaikka ne paketit on kyllä osoittanut yleensä, että ne hirveän hyviä. Ja näkää, mulla on oikeastaan aika hyviäkin paketteja täällä. Tosiaan 8 10, 10 paketti. Tai siis on se vain 20, mutta 8 10, 10 paketti. Öö, 84. No kyllä te näette tätä ja tässä on mennyt niin kauan aikaa, niin eikö mennä vaan avaamaan. Vähän oudosti mä avasin tän. No joo, avataan sitten näitä jälkeen ne. Niinku food, avataan ensimmäisenä nää Food Champions palkin, sitten kaikki muut. Öö, no joo, ihan oikeastaan ihan hyväkin. 287, 85x2 paketista. Ihan ok, ihan hyvä. Kaksi volkautti on oikein jes. Öö, sitten avataan tosiaan nämä. Nä, nä, näistä ei niinku ikinä tule mitään hyvää. Eikä tänään katso. Tää on, onks tää on muuten Tseko? Joo, no, Tseko. Suoraan Fenerbahcen sydämestä. Sieltä pari discardia. Ja... Näin. Okei, siis... Tää on ehkä niinku kaikki... Tää en mä tiedä. Siis koko ajan me löydetään uusi. Siis se niinku alko sille ihan jees. Niinku se ensimmäinen totsi. Ja sit se niinku meni vaan alaspäin. Alaspäin. Ja sit se on sitten, Noni, noni, noni. What is this? Who is this? Ukse. Onks se oikeasti? Ei. ei mä, kun mä en tiedä, onks se, on, se totseessa. <lulun> mä luulin, että dejong on totseessa. Mä luulin, että dae olisi totseessa. Ja sieltä tulee Bibia. <lulun> Okei, okay, se on totsi. Mutta kun mä luulin, että dae on totseessa, kun mä en oo kattonut, että mikä siellä on. <lulun> mä en katsonut, mikä sieltä tulee. Ei, ei saakeli. Ei. Äh. Mä luulin, että Mä luulin, mä, mä luulin, että mä, saan oikeasti De Jongin totsi, vaikka sille ei varmaan ikinä ollut totsia, mutta eläkä tällä kautta. voi perhana, mä, kun mä en tiedä, niin toi on ihan hauska silleen, koska mä en tosiaan tiedä, niin jos mä sen tiedän, niin sit se olisi ollut niin ehkä... No joo, okei. Okay. Kuitenkin kaksi volkauttia yleensä näistä luulta, että ei tule yhtään mitään, ja varsinkin jos toinen oli totsi, niin... En mä valita, mutta siis ihan vaan se, että mä oisin halunnut koska se... Koska mä en tiedä, että se ei ole saatavilla. Se herätti jo toivot niin tonne asti, mutta sit se meni varsinkin, kun mä tiesin, kuka se pelaaja on. Okei, sit sitten avataan, ensimmäisenä avataan tämä paketti, sitten tää, sitten tää, sitten tää. Joo, no niin, <coughs> mä en tiedä, mulla on aika, <coughs> mä en tiennyt kautta muistanut, että kun mä niinku avaan sillä aika automaatikolla, niin tota, että kuinka hyvin loppu, loppupaketit sitten oikeasti olikaan. Onko tämä joku uusi pelaaja, Miedema? En, no, en muista, että olisin koskaan, mä en varmaan koskaan ainakaan päkännyt, tota musta tuntuu. No, semmosinkin. Sain. Okei, sitten mulla on vielä, vielä pari pakettia saatavilla. 80 tosiaan aika jees, että nää tuli silleen niin kuin täysin, täysin niin kuin ilmaisena. Täysin ilmaisena. Nää vaan kun pelas, niin sai. Hei, totsi, totsi, nyt please. Ei, onks se... No okei, okei, totsi, totsi, älä valita, älä valita, älä valita mä oon kirjaimellisesti saanut melkein jokaisen, minkä mä oon saanut punaisena, niin mä oon saanut ne niinku normaalina. Niinku karvajal, minkä mä sain itse asiassa, no niin, mä, mä, oon saanut kolme, mulla on kolme tots, normitotsia, sekä kolme rediä Oisin saanut. Äh, no näin, se vaan kertoo, että näin ei mitään hyviä. No joo, okei, okay. okei. Okay. Ei sitten, ei sitten, Mut Savio, Volkautti, Volkautti, Volkautti ja Team of the Seasoni, Team Season. Kironasta. Jee. Yeah. Ei voi valittaa. Mä en valita. Mä en valita, mutta kun... Okei, taas, taas. Okei, okei, okei. Nyt, please. Älä ole Vivian. Älä ole... Ole se Vivian. Miks sä olet se? Miks sä olet Vivian? Miks sä olet Vivian? Ja, tupla Volkautti. Äh? Mä en kattonut, että tää oli Tupla volkaatti. Mä en kattonut, että tää oli Tupla äh, Mut... Hetkonen, nämä molemmat on duplikeitteja. Öö, aika hyvä paketti, mutta siis, eikö tää ollut 85 x 5 paketti? Eikö tää ollut 85 5 paketti? Siihen nähden siis hemmetin hyvä paketti. Mutta nämä molemmat on duplikeitteja. Ja nämä molemmat, eikö tää oli, okei, okay, tää oli trade, untrade, niinku tradable. Mutta tää oli siis untradeable. Mä voisin tämän nopeasti pistää johonkin SBC. -hän. Mulla on hirveä, mulla on pieni kiire ehkä tässä, koska tämä video on kestää joku 20 minuuttia. Mä voisin tosiaan tuon pistää johonkin SBC nopeasti. Mä en halua tätä tehdä vielä, koska se on ihan mielenkiintoista tehdä. Mä teen tälleen, koska mua ei oikeasti kiinnosta. Siis mä riskardaan ihan hemmetisti pelaa, niin ei se yksi haittaa. Mä ehkä tätä ottaa tuon. Quicksen recoverista jossain vaiheessa pois, mutta sitten en saatakaan. Sekin on ihan mahdollista. Okei, sitten vielä viimeinen 840 paketti. Lähetään avaamaan se nenäpaketilla. paketilla klassikolla, lopetetaan nämä pakettien avaukset. Team of the Season. Elder Card. Mutta kuka sieltä alta löytyy? Nyt, siis kun meillä on ollut tänään ihan hemmetin hyvä tuuri, niin kuin kuinka monta totsia me ollaan saatu. Siihen näiden tosi hyvä pakettiavaus. Mutta kuka se on? Who are you? Okei, okay. se on totsi. Se on totsi. Ole tyytyväinen, mitä saat, koska... Mut mä muistin just, että mulla on viisi du... <laughs> en mä nyt voi koko ajan du... niin Näitä mä diskardaa. Nämä mä pistän... Nämä mä pistän johonkin SBC vaikka ensi video varten tai jotain. En mä tähän video varten enää mitään... En mä, en mä ni... niin Koska en paketteja mitään tässä vaiheessa tehtävissä. Mutta ennen kuin me lopetetaan, niin joku kommentoi just, että... Et, tai kommentoi, että me kemisten pitää pistää, niin pisti jo puolelle. pistän loput sit kohta. Mutta ennen kuin me lopetetaan ihan vaan, kuten tuossa äsken näitte, niin varmaan te itsekin tiesitte, niin oli tosiaan tullut Bayer Leverkusen Tots Upgrade. Ja itse asiassa, kun tää... Niin, öö, just tänään, kun tää tosiaan video tehdään, niin Leverkusen teki Invisible Seasonin ja mun mielestä se on parempi kuin Arsenalin Invisible Season. Tähän loppuun hotteik, Mutta aika moni on varmaan samaa mieltä, koska kirjaimellisesti Leverkusen on kahden pelin päästä koko kauden kestävästä, voi niin häviöttömästä putkesta. niin ei nyt kertaakaan koko kauden aikana. Niin Arsenalin Invisible on niin overrated, niin kuin muutenkin ollut ennenkin tätä. Mut joo. Ennen kuin avataan, niin varmaan ensi videoon tosiaan avataan sitten tämä Tots Guaranteed, Bayer Leverkusen Tots Guaranteed. Sitten me varmaan avataan no tämmönenkin tosiaan tuli, mutta sitä mä voin tehdä. 86 double upgrade, luultavimmin tehdään yksi kappale ensi videoon, Tai kaksi itse asiassa, ei kun itse asiassa aika montakin, koska tämä video tulee huomenna, kun mä kuvaan tätä. Ja eli seuraava video, missä mä puhun jo niin huomenna. Mutta aika paljon saadaan sitten ensi videoa, joten stay tunnet siihen ja näin. Tykkäsin tiimistä, tiimi on oikein loistava. Ö Oikeesti, niinku kuin en kunku alkanut oikein, oikein, hoitamaan. Mä en ymmärrä, miksi se on 100 tonnia. Se tuntuu todella hyvältä kortilta. Saha vieläkin menestyy. Drogba on oikein jees. Charlton on oikein jees. Beckham vähän tuntuu kankealta. Vi vielä niin kuin, alkanut vähän tuntuu kankeelta. McAllister ihan jees. Robinson ihan jees. Ö, tahi vieläkin hyvä. Polankki oikein ok. Ja Carvalho on hyvä. Ja Van der on Van der Hei, Ei tässä muuten näkyy. Joo, siellä on Araujo, Ciao, oli Rüdiger. No, tos tosiaan näkyy, jos... Itse asiassa ehkä en, ennenkin mulle, koska mä en tiennyt näitä. Mm, Okei. Okay. Ja mun mielestä on että, niin kuin, ehkä korkein tasoisin ti tiimut. Siis niin kuin eniten löytyy hybi, tosi hyviä pelaajia. Nois. Nice. Mut joo. Mä tota voisin lopetella tämän videon tosiaan tähän. 21 minuuttia. Melkein, no oikeastaan 22 minuuttia, kun tämä video loppuu. Niin kiitoksia kaikille, jotka tämän videon. Ja jos te katsotte tähän ihan loppuun asti, niin kommentoikaa alas Team of the Season, Cha Felix, jos te katsotte tänne loppuun asti, saatte isot peukut, respektit sekä saatte VIP-jäsenyyden puuhamaan pallomereen. Kiitos. Ja nähdään ensi videon parissa. Se olisi muuta kuin että. Moi moi.